Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa UFO-porno! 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 ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa saamme seurata UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona! Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, vielä ennen mainoskatkoa näytämme teille poikkeuksellisesti UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! ja tervetuloa takaisin, hyvät television katselijat. Sen kunniaksi todellinen harvinaisuus nimittäin. UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! Ja ohjelman lähestyessä loppuaan, hyvät television katselijat. Kosmiewisko. Jonkun autossa! UFO-porno! Jonkun... Wiązać butów nie umie. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, viimeisen jakson päättymisen kunniaksi todellinen sokeripohjalla nimittäin. UFO-porno! Markantaolla! UFO-porno! Markantaolla! UFO-porno! Markantalon miehen katsellessa! UFO-porno! Markantalon miehen katsellessa! UFO-porno! Markantalon miehen katsellessa!